Nyt meillä on vuorossa ohjelmaosio, joka ei ole mikään perinteinen raamattuopetus. Mutta jossa keskustellaan aiheesta, joka hyvin suuressa määrin koskettaa meitä kristittyjä. Aihe on erilaiset mielenterveysongelmat ja uskon näkökulma niihin. Keskustelijoina ovat lääketieteen lisensiaatti teologian maisteri, psykiatrian erikoislääkäri Topi Jääskeläinen sekä teologian tohtori, psykoterapeutti Jari Kekäle. Ohjelma on nauhoitettu etukäteen täällä Studio Kryptassa. Voitte henkisesti valmistautua siihen, että tässä seuraavassa keskustelussa sukelletaan syviin vesiin. Areena on teidän, hyvät herrat. No niin, virtuaalinen kesäjuhlakansa. Tervetuloa tähän keskusteluun mukaan, jonka otsikkona on Mielen esteet ja hidasteet. Alustavia arveluja. Minä olen Jari Kekäle, olen teologian tohtori ja psykoterapeutti koulutukseltani. Sitten täällä on ystäväni Topi Jääskeläinen, joka vastaavasti on teologia psykiatri. Ja jos ei tällä kokoonpanolla saada tästä asiasta mitään selvää, niin sitten se todennäköisesti jää epäselväksi. Tämä mielen esteet ja hidasteet, on mun mielestä tosi tärkeä teema. Ja se on vähän kummallinen teema, joka sopii tämmöiseen salasavolaiseen maisemaan hyvin. Ja ehkä ensimmäinen asia, mikä haluaisin sanoa niin kuin omalta puoleltani niin tähän pohjalle, ja täällä on muutamia muitakin ajatuksia, mitä mä oon ottanut, ja sitten Topi, saat sitten lausua omia ajatuksiasi ja kommentoida ja avata keskustelua, mihinkä haluat viedä, mutta että kun puhutaan mielen esteistä, niin on kuitenkin hyvin tärkeää muistaa, että ihminen on kokonaisuus. Mieli ja ruumis ei ole jotakin täysin erillisiä asioita, vaan ihminen on kokonainen otus. Ja vaikka meillä on siis tämä mahdollisuus asettua pohtimaan itseämme ja myös omia mielen esteitämme tai hidasteitamme, niin tässä tämä kehon rooli on kuitenkin aina tärkeä. Ja sitten toinen ajatus, jota tässä itse on tätä varten miettinyt, on siis ihan tämä sana mieli. Että sehän ei ole vaan se, että ihmisellä on mieli, vaan puhutaan siitä, että asioilla on mieli. Eli joku on mielekäs tai siinä on joku tarkoitus tai juoni tai mieli. Se ei ole mieletöntä, se ei ole tämmöistä niin kuin täysin mieltä vailla olevaa. Ja siis kun sanotaan, että ihmisen mieli on mielekäs, niin silloin voidaan ehkä ajatella, että myös mielen esteet ja hidasteet on jollakin tavalla mielekkäitä. Ja tämä on se, mistä ajattelin sua, Topi, pyytää vähän pohtimaan ääneen, että noin psykiatrian näkökulmasta, niin miten sitä voisi niin kuin hahmotella näitä mielen esteitä ja hidasteita. Sulla on varmaan joku peruskartta itsellesi näitä varten olemassa, niin nyt voisit ihan vaan piirtää sitä kuvaa minulle ja sitten mahdollisille kansaseuraajille. Joo, tässä tuli monta hyvää pointtia. Ihminen on kokonaisuus, mieli, ruumis ja niiden suhde ympäristöön, eli tämä sosiaalinen aspekti. Ja sitten tietysti voidaan puhua transcendenssista, johon psykiatria ei sinänsä pysty ottamaan kantaa, onko transcendenssia, eli tuon puoleista olemassa vai ei. Se on vakaumuksen asia ja se siitä yksi uskoo yhdellä tavalla, toinen toisella. Mutta jos ajatellaan se ulottuvuutena, niin se on sitten se hengellinen ulottuvuus. Niin. Mutta että sitten tämä, että puhut, että mieli ja mielekäs, niin sehän juontaa
kysymyksen siihen, että mitä mieli on. Sitä voi varmaan määritellä monellakin eri tavalla, mutta että sitä on määritelty, että mieli on inhimillinen kokemusmaailma, joka on ihmisen sisällä ja on ruumiin sisällä, mutta joka on oleellisessa vuorovaikutuksessa ympäristön kanssa. Oikeastaan se ympäristö muovaa mielestä sen, mitä mieli on. Jokaisella tietysti on oma geneettinen, perinnöllinen pohjansa ja se niin kuin ruumiillisen elämän konteksti, että ruumiin täytyy elää, jotta siellä voisi olla mieli. Mm. Mutta että mieli on jotain oleellisesti enemmän kuin mitä pelkkä ruumis on. Ja mieli rakentuu vuorovaikutuksessa ympäristön kanssa. Eli kaikki se, mitä ihminen kokee ja tuntee elämänsä matkan varrella, muovaa meistä sellaisia, mitä me olemme. Ja tällä tavalla se elämän mielekkyys myöskin on yhteydessä siihen, että minkä kaltaisia kokemuksia meillä siellä sisäisessä pankissa on. Että jos ajatellaan, että ihmisellä on pelkkää niin kuin kamalaa ja traumaa ja pahaa, niin ei elämä oikein voi olla mielekästä. Mm. Mutta et sitten jos ajatellaan sitä toista vaakakuppia, että on hyviä kokemuksia ja rakentavia asioita ja rakkautta ja hyvyyttä ja näin poispäin, niin siitä muodostuu myöskin se mielekkyys. Joo. Ja tässä mielessä tietenkin jokainen ihminen tämän oman elämäntarinansa kanssa sitten mielessään keskustelee ja suhteessa ympäristöön ja muuten koko elämän saa varmaan ja vähän eri tavoin aina eri tilanteissa. Mutta ehkä mä vielä toivoisin sulta sitä semmoista, kun sä kuitenkin oot ammattihenkilö, niin kun puhutaan mielen esteistä ja hidasteista, niin mä itse ainakin halusin myös sillä tavalla kääntää sitä niin kuin muuhun kulmaan kuin siihen, että semmoinen hirveän niin kuin tyypillinen ja vanha ja karkea tapa niin kuin puhua näistä mieleasioista on niin kuin semmoinen hulluus. Että jotenkin niin kuin se ajatus siitä hullusta, että jos joku ihminen menee terapiaan, niin sen täytyy olla hullu. Tai en minä voi mennä tuonne, koska minä en ole hullu. Ja jotenkin niin kuin ainakin itselle on tullut tärkeäksi se, että kaikki ihmiset kuitenkin jotenkin kamppailee näiden asioidensa kanssa. Ja sitten just se, että tämä elämäntarina kysymys ja sitten mitä asioita siinä pystyy jakamaan kenenkin kanssa, niin se on tietenkin iso kysymys. Mutta ihan vaan, niin kun, jos puhutaan niistä esteistä ja hidasteista, niin minkälainen sun sapluuna on? Että miten sä niin kun, niitä ikään kuin, että niistä tulisi vähän jotenkin niin kun hahmotettavia, niin miten sä niin kun, niitä paat jotenkin jonkinlaiselle kartalle? Tässä on eri näkökulmia. Ensimmäinen näkökulma on se, että lähteä tarkastelemaan sitä, että miten ihmisen mieli ja persoona on rakentunut. Ja jokainen ihminen on tietysti yksilö ja jokaisen kehityskaari on yksilöllinen ja tietyssä mielessä tavoiteltava on se, että ihminen tulisi mahdollisimman suuresti siksi, mitä oikeasti on. Mutta että sitten tietysti yleisellä tasolla voidaan ajatella, että on tietty tällainen niin kuin normatiivinen kehityskaari, johon kuuluu tiettyjä kehityksellisiä vaiheita. Ja että yleisesti ottaen, jotta ihmisestä tulisi terve aikuinen ihminen psyykkisesti, niin sen kehityksen täytyy edetä tietyllä tavalla. Joo. Siinä ei ole sellaista niin kuin jyrkkää sapluunaa, että just näin ja näin, mutta niin, että jos tietyt askeleet jäävät ottamatta ja jos ihminen jää ikään kuin ruopimaan paikalle, niin yleensä se näyttäytyy siinä arjen elämässä tietynasteisena problematiikkana. Ja vanhastaan mielen rakentumista on kuvattu kolmiportaisesti, joissa se varhaisin rakentumisaste, voi sanoa niin kuin se
rakentumattomin aste on psykoottistasoinen rakentumisaste. Mm. Ja siinä sille on tyypillistä se, että ihmisen eriytymiskehitys on jollakin tavalla jäänyt kesken. Ja silloin ihminen voi olla korostuneen avuton omassa elämässään ja lisäksi kun mennään vielä pidemmälle, niin ihmisen raja oman itse ja ulkomaailman välillä rakoilee. Ja se koskettaa silloin myös sitä ihmisen kykyä, että ihminen osaa erottaa realiteetin siitä, mikä ei ole oikeasti totta. Ja tästä sitten erinäiset tämmöiset niin kuin psykoottiset häiriöt kumpuavat. Ja niistähän on kansanomaisesti puhuttu hulluutena, jonka ammatillinen termi on mielisairaus. Joo. Kaikki psyykkiset häiriöt eivät ole mielisairautta, vaan että mielisairautta sanan varsinaismerkityksessä on ainoastaan sellainen oireilu, jossa realiteettitaju on jollakin tavalla häiriintynyt. No sitten se toinen rakentumisaste, se seuraava pykälä ylöspäin, se on rajatilatasoinen rakentumisaste, ja sille tyypillistä on se, että eriytyminen on kyllä saavutettu, mutta yksilöityminen ei. Ja se näyttäytyy tyypillisesti erilaisina riippuvuusongelmina ja myöskin sellaisena epävakautena, jossa tunne-elämä heittelehtii puolelta toiselle, vähän niin kuin laivan ruuma, jossa lasti on kyllä, mutta sitä ei ole sidottu, eikä se oikein täysin järjestyksessä. Se heittelee, kun tulee ulkosta tuulta, ja sen jälkeen elämä lähtee aikamoiseen. Ja koko paatti voi kallistua sitten. Voi kallistua, ja usein kallistuu, ja vähän väliä pahimmissa tapauksissa. Sitten se kehittynein aste on neuroottistasoinen rakentumisaste, jossa eriytyminen ja yksilöityminen on saavutettu, mutta ei välttämättä itsenäisyyttä. Ja sitten siitä, että mille kohdalle siinä neuroottisen rakentumisasteen janalla ihminen sijoittuu, siitä riippuu se, että kuinka itsenäinen hän on. Joo. Tämä on yksi tapa. Sitten toinen tapa hahmottaa mieltä ja mielen esteitä on lähteä oireista käsin. Kerropa siitä. No joo, jos toi äskeinen, sitä voisi kuvata tällaiseksi niin kuin syvyysulottuvuuden tasoksi, niin sitten tämä toinen on tällainen horisontaalinen vaakalinjan taso. Ja siinä periaatteessa on kyse vähän samasta kuin tallin tai navetan karsinat. Eli on karsinoita vieri viereen, ja ne ovat erilaisia oireita ja oireryhmiä. No kerropas, mitä karsinoita sieltä löytyy navetasta tai tallista? Joo, no sinne voisi jakaa moniinkin eri karsinoihin, mutta ehkä tässä nyt voisi lähteä siitä, että otetaan 4 pääkarsinaa. Okay. Ensimmäinen karsina on psykoottiset häiriöt, ja siihen liittyy psykoosit, harhaluuloisuus, ja psykooseja on tietysti erilaisia. On tämmöinen hepefreeninen psykoosi, jossa on hyvin silmiin pistävää ja sellaista niin kuin huomiota herättävää oirehdintaa. Tätä oli ehkä ennen vanhaa enemmän kuin mitä on nähtävillä nyt. Sitten toisaalta on olemassa paranoidinen psykoosi, jossa ihminen ajattelee, että joku hänen ulkopuoleltaan uhkaa häntä, vaikka ei oikeasti uhkaa. Joo. Sitten on sellainen harvinainen ryhmä kuin katatoninen psykoosi, jossa ihminen syystä tai toisesta menee sellaiseen tilaan, että koneisto leikkaa kiinni ja hän jähmettyy. Joo. Näitä ei paljon enää tapaa, mutta tapaa kuitenkin, että ihminen saattaa olla kuin suolapatsas, jota pystytään muovailemaan ja joka,
joka niin kuin on hyvin toimintakyvytön, kunnes se tila sitten laukeaa pois päältä. Joo. Sitten on tietysti tämmöistä niin kuin epämääräisempää tai tämmöistä, niin kuin, missä on vähän tekijöitä useammasta, tämän tyyppistä psykoottista oirehdintaa. No sitten toinen karsina on mania, joka on yhden sortin mielialahäiriötä. Ja tämä mania voi olla eri asteista. Silloin kun se on täyshurlum, hei, se on täysmania. Ja silloin kun se on lievempää, sitä kutsutaan hypomaniaksi. Täysmania on käytännössä psykoosi. Ja jos nyt meistä jompikumpi menisi täyteen maniaan, niin tämä kuvaus kävisi sitten aika mahdottomaksi, niin, koska kuvaaja joutuisi ottamaan kameraa ja juoksemaan minun tai sinun perässä. Ja me mentäisiin täällä pitkin kirjapinoja ja ei voitaisi puhua, koska se kumpi on mennyt maniaan, se puhuu taukoamatta. Myöskään lauseista ei välttämättä saisi selvää, koska sanat vois olla ihan sikin sokin. Lievemmässä määrin tällainen vauhtioireilu näyttäytyy tällaisen ajatuksen riantona ja touhuiluna ja ärtyneisyytenä ja motorisena levottomuutena, on vaikea olla paikallaan. Ja usein on sitten tällaisia suureellisia ajatuksia omista kyvyistä ja tavoitteista. Ja joskus menee sitten rahat. Rahat voi mennä ja voi mennä. Terveys. Tyypillinen esimerkki maniasta, joka aiheuttaa ihmisen vaaraan, on semmoinen niin kuin omalle itselle normaalitilassa epätyypillinen seksuaalinen varomattomuus tai varomattomuus liikenteessä. Et otetaan auto ja sen jälkeen moottoritie on kuuma. No sitten jos ajatellaan kolmas laatikko, niin se on oikeastaan sitten se mielialahäiriöiden toinen muoto, ja se on masennustilat. Ja masennustiloja on eri asteisia. Voidaan puhua lievästä, keskivaikeasta ja vaikeasta masennuksesta. Sitten se vaikeimman masennuksen vaikein muoto on psykoottinen masennus, jossa ihminen on syvästi toimintakyvytön ja jossa hänen realiteettinsa saattaa alkaa rakoilemaan esimerkiksi toivottomuuden tunteen käydessä vaan niin kuin ylisuureksi. Mutta jos ajatellaan niitä lievempiä muotoja, niin tyypillinen työuupunut ihminen on keskivaikeasti tai vaikeasteisesti masentunut ilman, että hän on kuitenkaan mennyt sinne niin kuin ihan kuopan syvimpään pohjaan. Masennus ilmenee eri tavalla. Mieliala on laskenut, ihminen on hidastunut, keskittyminen on vaikeaa, aloitekyky ei toimi normaalissa määrin. Itkuisuus on usein lisääntynyt. Sitten kun masennus menee riittävän syväksi, niin itkukyky yleensä menee, eli itku blokkautuu, kanavat menee tukkoon. Eikö sekin ole niin kuin hyvä asia, että jossakin määrin, jos sitä... Itku on ilman muuta hyvä asia itsessään. Tietysti sitten on tällainen niin kuin hysteerinen, niin, hallitsematon itku, kyllä, joka on aika kuitenkin arkea invalidisoiva. Ja kuluttaa sitten. Sitten jos ajatellaan se neljäs karsina, siellä on erityyppiset ahdistuneisuushäiriöt. Ja niitä on useita eri niin kuin, tällaisia niin kuin yksittäisiä muotoja. Ne voisi karkeasti ottaen laittaa neljään eri tyyppiin. On yleistynyt ahdistuneisuushäiriö, josta ennen vanhaa käytettiin termiä tuskaneuroosi. Se on sellainen jatkuvasti tai alin omaan oleva vellova epämääräinen paha olo, jossa ihminen ei välttämättä oikein löydä nimeä sille, että mitä tämä on. On vaan levoton paha olo. Vaikea rentoutua ja sellainen niin kuin olo, että olo on niin epämukava, että pitäisi päästä jotenkin pois.
Ja se on hyvin yleistä meidänkin ajassa. Mm. Ja usein tähän liittyy myös ylisuuri huolestuneisuus ja vaikeus rentoutua. Ja tämmöiset niin kuin ehkä katastrofiajattelu, että on alttius ajatella, että jotain pahaa uhkaa tulla kulman takaa. No sitten toinen, tämän yleistyneen ahdistuneisuuden lisäksi on pakko-oireinen ahdistuneisuus, josta käytettiin ennen vanhaan nimitystä pakkoneuroosi, joka ilmenee pakkoajatuksina tai pakkotoimintoina, usein molempina. Ja ne voi olla tällaisia tarkisteluja tai pesemisiä, mutta ne voivat olla myöskin hyvin omintakeisia pakko-oireita, joilla ihminen koittaa jotenkin hallita sitä sisäisesti voimakkaan ahdistunutta, ristiriitasta tunnemaailmaansa. No kolmantena on sitten fobiat, eli tällaiset kohdepelot, joista käytettiin ennen vanhaa nimitystä pelkoneuroosi. Ja ne voi olla sosiaalisten tilanteiden pelkoa tai julkisten paikkojen pelkoa tai erityyppisiä asioita tai tilanteita, jotka aiheuttavat sietämättömän ahdistuksen, jota ihminen sitten lähtee välttämään, eli hän ei oikein kykene menemään niihin tilanteisiin. Ja sitten neljäntenä voisi ottaa paniikkihäiriön, josta käytettiin jossain päin Suomea takavuosikymmeninä sellaista termiä kuin vauhkopakko. Ja se on musta hirveän kuvaava, jota ei kyllä nykyään enää paljon kuule. Mutta se tarkoittaa sitä, että yhtäkkiä ikään kuin puskista, tosin ihmisen sisäisestä mielenpuskasta, ei ulkopuolelta, tulee niin sietämätön ahdistus, että se ilmenee ruumiillisina oireina. Pumppu hakkaa, hengitys haukkoo ja niin poispäin. Joo, tulee niin kuin hälytys päälle. Hälytys päälle, joo. Kyllä. No nyt kun tämä kartta on nyt levitetty eteen, niin sitten kiinnostaisi kuulla vähän sellaisia ajatuksia, että toisaalta niin kuin jos ajatellaan niin kuin ihan tavallisia ihmisiä, perheitä tai sukuja, joiden keskellä voisi jotain näistä tapahtua, niin mitä ne ihmiset voisi sitten, mikä voisi olla niin kuin tärkeää heidän kannaltaan, millä he voisivat auttaa sitten, jos tämmöistä tapahtuu niin kuin omassa perheessä tai suvussa tai missä tahansa, niin kuin, mitä tekemällä nämä voisi auttaa tämmöistä ihmistä, mitä ajatuksia siitä tulee sun mieleen? Tämä on tietysti hirveän laaja kysymys siitä johtuen, että et aina se, että mitä voi tehdä, riippuu siitä, että millainen on tilanne. Niin. Mutta kai se yhteinen asia on se, että ensimmäinen askel on ymmärtää. Ymmärtää ensinnäkin sitä, että mitä tässä nyt tapahtuu, miten läheinen voi. Ja toiseksi ymmärtää sitä, että mitä käytännön mahdollisuuksia tässä voisi olla. Useinhan lähimmäisen käytännön mahdollisuudet ovat sitä, että ihminen voi olla läsnä ja koittaa tukea ja ymmärtää. Ja toiseksi sitä, että ihminen voi koittaa saada sen kärsivän lähimmäisen avun piiriin. Niin. Ja tämä on varmaan aika haasteellista siitä syystä, että sellainen läheinen, jonka siis se perheenjäsen tai lähellä oleva ihminen alkaa voimakkaasti psyykkisesti oirehtia, se ihminen yleensä kokee aikamoista neuvottomuutta ja avuttomuutta. Joo. Ja silloin yleensä on hyvä hakeutua jonnekin, jossa voitaisiin ammatillisesti auttaa. Joo. Ja tämä ei tietenkään millään tavalla sulje pois sitä läheisen tukea ja rinnalla kulkemista ja näitä niin kuin elämän perusasioita. Joo. No mites sitten, yritetään katsoa vähän niin kuin tämmöisen kenen tahansa ihmisen näkökulmasta, joka sitten huomaa, tämmöinenhän voi olla hyvin pelottavaa tavallaan, kun mieli järkkyy tai tavalla tai toisella, niin
Niin, mitä semmoiseen niin kuin maisemaan niin kuin sanoisit ihmiselle, joka huolestuu, että onko hän nyt sairastumassa tai tämmöiseen tilanteeseen, niin mitä sä hänelle sanoisit? No joo, tässä olisi ehkä hyvä nyt ottaa se kysymys ensiksi, että mitä oirehdinta itsessään on, ja siihen joo. Vähän taisit viitata tuossa ihan aluksi. Eli nythän yleisesti ottaen kansan syvissä riveissä ja joidenkin valitettavasti joidenkin psykiatrian ammattilaistenkin keskuudessa ajatellaan sillä tavalla niin kuin yksioikoisesti, että oire on paha asia, joka pitää perata pois. Ja tietysti mielessä näin on, mutta se ei ole koko selitys, vaan että oirehdinta on siinä ihmisen vaikeassa tilanteessa välttämätöntä, jotta hän selviäisi edes jotenkin. Se jollakin tavalla palvelee sitä ihmistä ja se on hänen keinonsa yrittää selvitä. Just näin. Joo. Se voisi karkeasti sanoa näin, että on sisäiset ristiriidat, joita seuraa ahdistus ja jonka kanssa edes jotenkin toimeen tullakseen ihmisen mieli turvautuu oirehdintaan. Ja nyt se, että jos ihminen huomaa itsessään, että et hyvänä aika, mä en voi oikein hyvin, niin siihen voisi ihan aluksi sanoa, että se ei ole huonoin tilanne. Silloin ihminen sentään on kosketuksissa itsensä kanssa. Se paljon huonompi tilanne on, että ihminen voi pahoin, eikä hän edes tunnista sitä. Niin. Ja tässä voisi vähän ehkä sanoa, että niin kuin sanotaan, että Herran pelko on viisauden alku, niin ihmismielen kohdalla sairauden tunto on viisauden alku. Mm. Ja sitten tietysti sen jälkeen tulee se kysymys, että no, et minkä kaltaista se olo on. Ja sitten jos on mahdollista, niin sen äärelle voi jäädä ja sitä voi tutkistella ja lähteä avun piiri ja sitten tutkistella lisää ja yleensä psyykkinen oireilu on jollakin tavalla yhteydessä siihen, että mielessä on jotain sellaisia alueita, jotka ovat ihmiselle kovin vaikeita. Joo. Ja siihen ei tietenkään ole sellaista niin kuin mitään punaista isoa eikä pienempääkään nappulaa, jolla se saadaan yhtäkkiä taiottua, mutta et pikkuhiljaa se voi se prosessi eheytymisen suuntaan tapahtua. Ja sen takia tämä tietenkin aina keskustelua ja yhdessä etsimistä myös niin kuin varmaan psykiatria kohdalla myös, että tärkeää keskustella ihmisten kanssa ja ehkä läheistenkin kanssa jossakin tilanteessa. Mitä sä niin kuin, sitten aika moni on huolissaan niin kuin tästä, ja nyt varmaan tietysti viimeisinä vuosikymmeninä tämä psyyken lääkkeiden niin kuin kentälle tulo on ollut niin kuin aika vahvaa ja sitten tietenkin siihen monenlaisia erilaisia intressejä. Voi olla niin kuin järjestelmällä tarve saada jotenkin ratkottua, joitakin ratkoja. Mitä sä ajattelet, että mitä asioita, tai millä tavalla niin psyykelääkkeitä, niin kuin, mikä voisi olla, niin kuin, mikä on sun kartalla se, että mikä on niin kuin se mielekäs rooli niille, tai miten sä näet sen? Toi on hirveän laaja ja iso kysymys. Nyrkkisääntö on se, että mitä lievempää psyykkinen oireilu on, sen vähemmän välttämätöntä on lääkkeen tarve. Joo. Tietysti voidaan ajatella, että periaatteessa mikä tahansa psyykkinen häiriö voi eheytyä ilman lääkkeitä, mutta käytännössä, jos joku ihminen lähinnä nyt niin kuin hoitavat henkilöt, kun nähdään sitä, miten vaikka avoimen psykoottinen ihminen kärsii tai miten se täydessä maniassa oleva juoksee suljetun osaston seiniä pitkin, niin ei siinä kohdassa oikein mietitä sitä, että voisiko tässä nyt lääkkeettä tulla toimeen, koska sitten on toisaalta kokemuksia, että kun lääkitys aloitetaan harkinnan pohjalta, niin yleensä
potilaan vointi kohentuu aika nopeasti. Ja myös mahdollistaa sitä muuta toimintaa sitten siihen liittyen. Kyllä, mutta sitten jos ajatellaan sellaisia lievempiä oireita, kuten vaikka masennusta, niin ei välttämättä tarvita lääkkeitä, ainakaan niissä lievemmissä muodoissa, eikä välttämättä keskivaikeissakaan masennuksessa, joku ehkä on tästä eri mieltä, mutta että sitten se paljolti riippuu siitä, että minkä kaltaista muuta hoitoa on. Mites siihen sanoisit? No, käytännössä meillä on kaksi hoidollista päälinjaa. On lääkehoito ja keskusteluhoito. Niin. Ja keskusteluhoito nyt sanan varsinaisessa merkityksessä tarkoittaa psykoterapiaa. Mm. Että sellainen löyhempi keskustelukontakti voi kyllä auttaa, mutta ei yleensä auta niin kuin määrättömästi. Niin. Ja nyt käsittääkseni on aika hyvin mahdollisuus kuitenkin päästä psykoterapiaan nykymaailmassa tai Suomessa, eikö vaan? Mm. Kelan tuki on kuitenkin niin kuin tarjolla ihmisille, mikä on ihmeellinen hyvinvointipalvelu kyllä, että semmoinen mahdollisuus on vielä olemassa. Mutta mitäs jos sitten vielä avattaisiin tähän vielä kaksi ikkunaa tähän maisemaan, ja jos niin kuin, jos meillä on ihminen, joka uskoo Jumalaan, no nythän tietenkin on näitä karikatyyrejä, jotka sanoo, että on selvä homma, että jos se uskoo Jumalaan, niin ihme, jos se tulee hulluksi, ja kaikkia tällaisia yksinkertaistuksia, mutta että mitäs tämä, niin kuin, tämäkin on nyt tietysti, niin kuin jos kohta sanoit, tämä on hyvin laaja kysymys, mutta mikä on pitää paikkaansa, mutta jos sä nyt sanoisit jotain, niin kuin, tolleen, mitä ensimmäisenä tulee mieleen, niin kuin, kristitty uskoo Jumalaa ja silti mieli järkkyy. Mitä ajatuksia se sinussa herättää? Joo. Tässä voidaan ottaa joko psykiatrian tai teologian näkökulma. No sä nyt voit ihan vapaasti. Jos mä sanon ensiksi psykiatrian näkökulmasta, niin jos on ihan oikeasti ammattitaitoinen psykiatri tai psykoterapeutti, se ei ota hengellisten kysymysten totuusarvoon kantaa. Niin. Eli ei kuulu psykiatrian tai psykoterapian luonteeseen se, että aletaan sanomaan, että ihmisen kristillinen vakaumus on huuhaata tai se on sairautta. Ihmisellä yhdellä on yksi vakaumus, toisella toinen. Psykiatria ei oikeastaan ole kiinnostunut siitä, että mihin ihminen uskoo tai ei, vaan siihen, että miten hänen mielensä toimii. Ja ihminen saa uskoa ihan vapaasti. Ja onko tämä nyt myös niin kuin sen sanomista, että tässä kun ehkä maailma on muuttunut, että joskus aikaisemmin ainakin oli sellaista huolta enemmänkin, että jos niin kuin tällä tavalla menee psykoterapiaan tai psykiatrin luokse, niin sieltä voi tulla jotakin uskoon liittyviä kriittisiä ajatuksia, niin kuulenko mä oikein sua, että tavallaan niin kuin maailma on vähän muuttumassa tässä kohdassa? Voi olla jo, että maailma on jo muuttunut. Joo. Ja ehkä muuttumassa. Tietysti jokainen ammattilainen niin on oma itsensä ja joku toimii yhdellä tavalla, toinen toisella, mutta et kyllä mä sitä haluan niin kuin painottaa, että psykiatria ei voi lähtökohtaisesti ottaa kantaa siihen, että onko Jumala olemassa vai ei. Joo. Ei puolesta eikä vastaan. Ja kun se kysymys jää avoimeksi, niin silloin se on mielen sisältöä siinä, missä muutkin asiat. Mutta tämähän ei tietenkään tarkoita sitä, että kristinuskon näkökulmasta tai välttämättä psykiatriankaan näkökulmasta kysymys Jumalasta olisi vain mielen sisältöä. Mm. Kristillisellä uskolla on ihan selkeä opetus siitä, että minä uskon ja sitten tulee uskon tunnustus. Ja psykiatria taas sitten ajattelee, että tähän psykiatrian välineet eivät riitä, niin, mutta että sitten mennään rajalle ja joku joskus sanoo, että siinä rajalla voidaan niin kuin kuunnella, kun tuuli humisee. Mutta ei tiedetä, mistä se tulee ja mihin se menee. Joo, se oli kaunisti sanottu. Mitä sä haluaisit niin kuin teologian puolelta sitten, niin kuin,
kun sä tähän viittasit, että myös tästä näkökulmasta. Niin... Joo. No mulla tulee mieleen se, että kysymys sairaudesta, oli kyse ruumiillisesta sairaudesta tai mielen oireilusta, se johtaa aina kysymykseen ristin teologiasta. Joo. Ja niitähän on, sanotaanko, länsi täynnä ja kauko-itä myös, jotka ajattelevat menestysteologisesti, että kun ihminen uskoo Jumalaan, niin sitten seuraa siunauksia. Niin, pelkkää hyvää. Niin. Muistan kerran, katsoin netistä jonkun pätkän, missä oli tällainen menestysteologinen rukouskokous. Siinä oli mies edessä rukoiltavana ja rukoilija lupasi siunauksia rukouksessa ja sitten rukoilija sanoi, että ja tulee vielä Audi. Ja siinä kohtaa, kun tämä mies kuuli, että tulee vielä kaiken muun siunauksen lisäksi Audi, niin hän oikein niin kuin ilostui. Joo, kyllä, en tiedä, tuliko Audi. Jos tuli, niin hyviä kilometrejä vaan, mutta että luultavasti ei tullut. Mm. Ja tämä on menestysteologinen tie, että luvataan sitä ja tätä. Mutta ristinteologinen, eli luterilainen, klassinen luterilainen näkemys on se, että Jumalan armo ei ole verrannollinen tai ekvivalentti sen ulkoisen siunauksen kanssa, vaan pikemminkin, että Jumala voi kätkeytyä vastakohtaansa ja Jumala on heikoissa väkevä ja Jumalan armo on ylenpalttinen siellä, missä synti on suureksi tullut. Ja että ei terveet tarvitse parantajaa, vaan sairaat. Ja tästä näkökulmasta sairauskin näyttäytyy tietysti syntien lankeamuksen seurauksena. Että jos ei olisi langennutta maailmaa, jos ei olisi tapahtunut synnin maailmaantuloa, ei olisi myöskään sairauksia. Mm. Mutta että tässä vajavaisessa rujossa maailmassa sairaus on yksi osa tätä ja sitten Jumala voi kätkeytyä myös siihen hyvin raihnaseen ja hyvin tämmöiseen niin kuin jopa niin kuin ihmisen hulluuden todellisuuteen. Mm. Ei niin, että Jumala olisi hulluus, vaan että niin kuin sanotaan, että hullukaisilta tieltä eksy. Mm. Että Jumalan viisaus on suurempaa kuin se kaikki ihmisen, niin, ihmisen niin kuin kipuilu ja oirehdinta. Ja tässä kohdassa tietenkin se mitä ristillä tapahtuu, se, että Jumala itse tulee niin kuin kärsiväksi palvelijaksi, joka sitten kohtaa tämän kaiken, mitä ihmisen synnistä ja tästä tulee niin kuin siellä ristillä. Niin sehän on tietenkin niin kuin iso tavallaan niin kuin lohdutuksen lähde myös. Että Jumala on niin kuin samaistunut siihen ja Jumala ei ole niin kuin kaukana ja vieras tästä kärsimyksestä, mitä se sitten ikinä onkaan ihmisen elämässä. Sitä mä ehkä vielä vähän toivoisin pohdittavaksi, että kun tämä on siis se todellisuus ja ihmiset, niin kuin me ihmiset itse kukin aina eri kohdissa elämää ja eri tavalla niin kuin sitten ollaan niin kuin paremmin tai huonommissa voimissa. Niin mitä sä ajattelet, että mikä niin kuin seurakunnan rooli voisi olla sitten tämmöisissä asioissa, tämmöisissä mielenterveysasioissa ja minkälaisia näköaloja niin kuin siitä perspektiivistä sitten tulee mieleen? Mm. No seurakunta on varmaan osa sitä sosiaalista piiriä. Jos on hyvä seurakunta, niin se voi toimia mieltä rakentavasti ja yhteys voi olla tukevaa. Varmaan se yksi ydinkysymys on se, että onko ihmisen tila ja lupa olla seurakunnassa sellainen kuin hän on. Mm. Et voiko ihminen tulla
sen oman niin kuin todellisen minänsä kanssa seinien sisäpuolelle ilman, että hänen tarvii esittää jotain. Joo. Ja sitten myöskin se, että onko siellä riittävän suuressa määrin tällaista niin kuin sekä yksilöiden että kollektiivin kosketuspintaa siihen, mitä syntisen ihmisen todellisuus on. Et voi sanoa, että tällaiset niin kuin erityyppiset niin kuin legalistiset tai lakihenkiset tendenssit yhteisössä, jossa ihminen ehkä kognitiivisesti toteaa, että juu, me olemme syntisiä ja osaa tunnustuskirjojen syntiartiklat niin kuin tiedollisella tasolla, mutta sisäisesti on kuitenkin sellainen niin kuin oma vanhurskas tilanne, jossa ihminen ajattelee, että vähän niin kuin fariseuksen tavoin temppelissä, että onneksi minä en ole niin kuin toi, vaan että minussa on tätä ja tätä pyhitystä tapahtunut. Mm. Ja siitä seuraus on, että katsotaan alaspäin. Jos on tämän kaltaista yksilöiden ja koko yhteisön ilmapiirissä, niin se ei tee kyllä ihmisille hyvää. Mm. Ei niillä, jotka näin ajattelevat ja tätä edustavat, ei myöskään sille ulkopuoliselle, jolla elämä ei ole mennyt ihan niin kuin sitä sellaista niin kuin siloteltua kaavaa. Mm. Ja tietyllä tavalla niin kuin elävän seurakunnan merkki on kirkas opetus, sitten selkeä ja puhdas armon ilmapiiri ja sitten se, että et sinne mahtuu ihmiselämän rujous. Ja näistä se sitten rakentuu, että et se kuva, että seurakunta on sairaala, niin se ei ole siitä syystä hyvä, että sairaala on meidän mielikuvissamme usein aika semmoinen kliininen ja pelottava paikka. Niin. Mutta jos sanotaan, että seurakunta olisi parantola tai jonkun sortin hoitola, niin se ehkä kuvaa sitä jotenkin paremmin. Mutta että ihmisen olisi siellä niin kuin lupa tulla sinne, lupa olla siellä ja lupa elää elämäänsä siellä. Mm. Ja sitten voi tulla välillä notkahduksia ja mutkaa matkaan, mutta että sit voi tulla takaisin. Mm. Ja sitä kautta niin kuin myöskin se yhteisö voi kannatella ja kantaa. Yeah. Sillä on kyllä hyvin tärkeä merkitys. Yeah. Siinä on varmaan, tai en tiedä, mutta siinä on varmaan semmoinen vähän hakeminen aina, että millä tavalla ihmiset sitten kokee, että pitäisikö ottaa jotain vastuuta nyt, ja jos pitäisi, niin minkä tyyppistä vastuuta, ja niin kuin siis läheisistä seurakunnassa esimerkiksi. Tai, ja sitten meillä on kuitenkin aika tämmöinen niin kuin voimakas tämä ihmisen privaattisuuden, ikään kuin tämän henkilökohtaisen ja niin kuin tämmöisen niin kuin korostus tavalla, että ei pidä sotkeutua. Siinä on varmaan aika paljon opettelemista, mikä on semmoinen sopiva tapa niin kuin olla niin kuin lähimmäinen toiselle seurakunnassa, mutta sitä varmaan sitten opiskellaan aina itse kussakin seurakunnassa. Joo. Varmaan siinä on eri tapoja ja jokainen yksilö toimii niin kuin omalla tavallaan. Varmaan yksi ulottuvuus voisi olla myöskin se, että onko semmoinen niin kuin kyttäämisen ja kontrollin ja hengen haistelun ilmapiiri, vai onko pikemminkin se, että siedetään olla sekä oman itsen kanssa että lähimmäisen kanssa, kun tiedostetaan jotenkin se, että kuka vaan meistä voi langeta millä tavalla tahansa. Ja että kukaan ei voi niin kuin katsoa nenän vartta pitkin. Ja että oikeastaan sit niin kuin on yksi parantaja ja sitten on ne
jotka ovat parannettavia. Niin. Ja sitten tämä, että Jumalan armo on anteeksiantamus. Tietysti laajassa merkityksessä kaikki Jumalan hyvyys, myös luomisen laajat, mutta että jos puhutaan toisen uskon kappaleen ytimestä ja varsinaisesta luonteesta, se on syntiä anteeksiantamus. Eikä se, että nyt aletaan ihmistä jalostamaan, että jalostetaan paremmaksi ja sitten heikot sortuu. Mm. Ja tämä on oikeastaan luterilaisen uskon ja esimerkiksi niin kuin kreikkalaiskatolisen uskon iso ero, että onko keskiössä kysymys syntiä anteeksi antamuksesta vai onko kyseessä prosessi. Mm. Ja jos armo syntiä anteeksi antamuksena kollektiivisesti sisäistetään, niin se on kyllä teologisesti ajateltuna se pyhityksen voima. Niin. Ensiksi on armo ja sitten on hedelmät. Niin. Kristitty voi varmaan ajatella myös näin, että kaikki asiat, myös jos tulee mielenterveyden alalla vaikeuksia, niin kaikki asiat niin kuin, voi ottaa niin kuin Kristuksen kädestä vai mitä ajattelet? Se ei ole helppoa. Ei se helppoa, mutta... Joo. Niin, sitä voisi ehkä kysyä näin, että jos ihminen pääsee taivaaseen ja siellä on kaikki hyvin ja täydellistä ja ei ole mitään kuolemaa eikä kärsimystä, ei sairauksia, kaikki entinen on mennyt, niin ehkä siitä vinkkelistä voi hyvinkin ottaa, että no niin, että se oli se pätkä aikaa ja nyt on ihan kaikki suus ja nyt on kaikki hyvin. Tässä ajassa... Mä luulen niin, että aika usein se on aika vaikeaa, mutta lähtökohtaisesti tietysti, jos Jumala sen armonsa antaa, että hän antaa ihmiselle kärsivällisyyttä ja niin kuin oman voimansa voimaksi, niin silloin se voi olla mahdollista. Mä ehkä itse myös arvailisin siihen suuntaan tai hapuilisin siihen suuntaan, että nämä on varmaan tämmöisiä samanaikaisesti asioita. Että samanaikaisesti, kun on tietenkin hyvä tehdä kaikki asiat, mitä voi tehdä, jos tulee tämmöisiä vaikeuksia, pyytää, hakea apua, ammattiapua ja mitä kaikkea niin kuin siihen liittyen voidaan tehdä, niin ehkä samanaikaisesti mä ehdottaisin, että silti voi... Niin kuin, että yksi osa sitä kristityn elämää on se, että syvimmältään asiat tulee Jumalan kädestä ja voi ottaa niitä Jumalan kädestä. Ja mä ajattelin ehkä myös jotakin, mikä nyt ehkä ei ole niin kuin tähän teemaan liittyen täsmälleen, mutta että kun Paavali puhuu siitä pistimestä, joka sai hänet sitten, josta hän halusi päästä eroon, ja sitten kuitenkin hän niin kuin, sitten... sai kuulla, että minun armossani on sinulle kyllin ja voima tulee täydelliseksi heikkoudessa. Niin ehkä siinä on jotain sellaista, mikä sopii tähänkin. Mutta samanaikaisesti sen kanssa, ettei ole tietenkään väärin, että etsitään sitä kaikkea apua, mitä voi olla ja parantumista, jos semmoista vaan on saatavissa. Niin. Joo, mulla tulee mieleen se, että ja Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, varjelkoon teidän sydämenne ja ajatuksenne Kristuksessa, Jeesuksessa. Että Jumalan rauha voi tietysti olla totta inhimillisen rauhattomuudenkin kesken. Että tässä tietyllä tavalla just tämä niin kuin samanaikaisuus ja eritasoisuus tulee esiin. Joo. Ja tietysti sitten on niin, että ihmisen elämä on helpompia aikoja ja vaikeampia aikoja. Ja se on sitä silloin, kun ihmisellä on hengellinen vakaumus, usko Jumalaan. Se on sitä silloin, kun
hänellä ei ole. Mm. Ne on tietysti kaksi eri asiaa, mutta tietyllä tavalla tämä niin kuin kuuluu elämään, niin. Että ihmisellä on monenlaisia vaiheita. Mm. Ehkä se, mikä sitten, minkä hengellinen viitekehys ja vakaumus voi tarjota, ja nimenomaan se Jumala, ei nyt itsessään se pelkkä vakaumus, vaan että se Jumala on se, että ihmisellä voi olla sellainen niin kuin hengellisen ulottuvuuden kokemus, mm. että mä en ole yksin. Niin. Ja se on tietysti hirveän tärkeää. Mm. Sitten tullaan näihin kipeisiin sielun pimeisiin öihin, jossa kristitty ihminen viedään niin syvälle, että hän niin kuin ajattelee, tai niin kuin kokemusmaailmassaan kokee, että nyt Jumala on kääntänyt hänelle selkänsä. Mm. Ja ihminen saattaa joutua niin pitkälle, että hän niin kuin kadottaa koko Jumalan. Ja sitten tulee se, mitä Länsi-Suomessa on vuosisadat laulettu, että hän lymyy ja ilmestyy taas. Mm. Että hän sumuhun kätkee ja paistaa taas suloisuudelle. Mm. Että tämä tämmöinen niin kuin Jumalan paradoksaalisuus, että Jumala ei mene niin kuin meidän luuppimme alle tai jotenkin johonkin niin kuin lasimaljaa, jossa Jumalaa voidaan käydä ihmettelemässä, vaan et se on, että sinä tutkit minua ja tunnet minut. Joo, ja tämä on varmaan sellainen kun aika iso läksy, jota tässä myös, mä oletan, että nämä mielenterveyden teematkin panee meidät niin kuin miettimään, kun tämä meidän läntinen maailmamme on niin kuin opettanut itselleen, että kaikkea tutkitaan niin kuin jotakin ötökkää lasissa, että ihminen on se, joka määrittää kaiken ja helposti voi olla joskus kiusausta ajatella Jumalasta samalla tavalla, että Jumala on niin kuin se, jota joko tutkitaan tai tökitään tai pannaan vastuuseen ja sitten ei tietenkään elämässä ihan mene näin. Monin tavoin sitten päästään itse kukin näkemään, että ihminen ei olekaan kaikkeuden keskus, vaan monin tavoin rajallinen ja syntinen ja myös sairastuva ihminen. Että tuossa jos just isä oli sosiaalisessa mediassa joku oli laittanut tällaisen mielestäni kohtuullisen niin kuin aika voimakas aforismi, joka meni tällä tavalla, jota en siis kannata. Se meni näin, että kun sinä kaadut, minä otan sinut vastaan. Lattia. Ja mä itse vaan kun luin sen, niin ajattelin, että niin, että jos näin ajattelee, niin kovat ovat ajat edessä ja jotenkin itse ainakin haluaisin ajatella ja ajattelen niin, että kun minä kaadun, niin Kristus ottaa minut vastaan. Ja se ei tarkoita sitä, että mä voisi löytää itseäni lattialta sekä mieleen että ruumin puolesta, mutta silti syvimmältään vastaanottajan ei ole lattia tai vain tämä ikään kuin katoava maailma, vaan Jumala on tullut tähän maailmaan ja oikeasti nimenomaan vastaanottamaan meitä, että me, siis tärkeintä ei ole se, että me otamme vastaan hänet, vaan tärkeintä on se, että hän on tullut ottamaan vastaan meidät. Mm. Ja sen takia tämä meidän elämämmekin on niin kuin jossakin mahdollisuus. Näin mä ainakin ajattelen, että siinä se ainakin mun toivoni elää, että hän ottaa vastaan, vaikka minä en osaa ottaa vastaan. Ja lattia ei ole ihmisen viimeinen niin kuin vastaanottaja, vaan on vielä jotakin paljon enemmän. Mutta nyt meidän aika rupeaa olemaan ohitse. Kiitos ystävällisestä läsnäolosta. Mä oletan, että tässä jäi jotakin vielä kesken spekuloitavaa, mutta ensi vuonna ehkä ensi vuonna tai joskus toiste sitten jatketaan. Mutta kovin paljon kiitoksia Topi Äskeläinen. Ja hyviä kesäjuhlia kaikille virtuaalisesti ja ilman. Moi. Moi moi.